Tänään me kutsutaan teille uutta yritä tässä myös. Tänään kerran FIFA 21 ja tänään mennään avaamaan nämä kaksi pakettia, mutta meillä on kyllä enemmänkin paketteja, mutta me avataan ainakin nekaan nämä. Nimittäin tuolla SBC-osiossa on ainakin tällä hetkellä noita tää Team 3 Player Pick, Footies Team Player Pick 3, siis miten on, ajatko mä näytän teille. Tässä, niin näitä Footies Team Player Pick 3, eli Team 3. Niin me avataan ainakin yksi tämmönen, mutta ei ihan vielä. Ja sitten ehkä tämmönen 8x10 paketti, ehkä. Mutta avataan tosiaan nämä kaksi meidän huonoa pakettia. Tänne ei toi 81x25 paketti ole mitenkään huono, mutta avataan nämä nopeasti tää 15 koon paketti. Mutta tosiaan toi Team 3 tuli ja siellä on tosi paljon pelaajia. Niin kuin, olisiko ollut kaksi... Oi, kato Volkaut! Okei, se on Totsi. Okei, selvä. Espanja, RM. No se on... Mikä tää oli? No se on Embarba, mutta en valita yhtään, koska tämähän on kuitenkin, on varmaan Quixel hinta, mä veikkaan. No on tää joku 11 ko. Sitten saa 11 tikkua. Ehkä voisin vaan Quixel tän oikeesti, mutta... Ehkä on vaan Quixel se. En mä tiedä, jos se saa joku 3 ko enemmän, niin sit saa, mutta... Nää kyllä myy jonkun verran tämmöstä rarepelaatkin joku 3 ko. Ehkä voisin jopa säästää nää rarepelat. Mä taisin vähän käytän ne siihen playerpikkiin, niin mä säästän nää kyllä siihen ehkä mieluummin. Koska se on sitten ehkä mulle helpompaa. Ei tarvitse käyttää coinsa sitten siihen. Mutta se on äsken noin drawback-märkiä matchups. Mä en ehkä niitä halua kumiskaan tehdä. Koska en tiedä. Ne on aika kalliita, niin ne ehkä sen takia haluttu tehdä. Tai en tiedä, onko se kalliita, mutta mä vaan jotenkin... En tiedä, kyllä mä ehkä voisin yrittää, mutta... No, nyt kuitenkin mennään avaamaan tämä paketti. Toivottavasti tässä jotakin hyvää ja ei mitään muuta. Mä oon kyllä nähnyt tosi hyviä joku 84x25 paketista, mutta mä en tiedä, onko tää niin hyvä tää 81x25 paketti. Ei tietenkään niinku yhtä hyvä, mutta katsotaan, onko tää millä tavalla hyvä. Okei, no se on Volkautti onneksi. Se on myös Totsi. Katsotaan, kuka täällä on. Italia. RM, Aso, Berardi, 88 reitin tai 89, en muista kumpi. Joo, 88. Ei tää kyllä alla voi olla yhtään mitään. Ai. Kaksi Totsia. Ja kaikki aika paljon 81. No mä varmaan voisin tehdä nyt player pickkejä aika paljon niitä Team 3 player pickkejä näillä pelaajilla. Hyi, tää oli kyllä huono. Tästä tuli 3 Volkauttia. Voi herra, ja mulla on aina ollut huono tuuri näitten 8 joku X jonkun pakki. Ainakin noin ikonsvapsit siis on ollut ainakin huonoja mulla. Mut mennään tekemään muutama player pikki tossa nyt nopeasti, ehkä yksi tai kaksi. Riippuen sitä, paljon me saadaan tästä ekasta. Paljon me saadaan tästä paljon niinku, mitä me saadaan tästä ekasta player pikistä. Jos se on jotenkin ihan ok hyvää kamaa, niin ehkä sit voisin tehdä lisääkin, mutta kattoo nyt, mutta mä voin nopeasti näyttää tätä ekan, jos tää jotenkin, ei, Alisonia vaan. Mä voin käyttää nyt 81 vaan. 81, mitä just äsken saatiinkin. Koska en mä muuten saada sitä tehdyksi. Noin, eikö se nyt oo 8? Hetkonen, pitääkö vielä 1? Kait, joo. En tiedä, en tiedä. God Common vielä vaan nopeasti. Flekkiä, Vendeliä ja mikä Kim, joo, kun tämmönen. Noin, nyt on tämä. Sitten pitää saa reittin, kun kemistri kuntoon. Tehdään tää nopeasti, ei tässä varmaan kauaa kestä. En ainakaan usko näin. Toi ei nosta, mutta kun tekee näin, niin se nostaa. Joku se on kai sama. Okei. Okay. No jos mä otan tätä... Wait, hetkö tos nosti yhdellä? Hullut väärät. Ei tommosta. Mut tosiaan... En tiedä, aika moni sanoo, että on aika hyviä nää player pickit, mut kattoo nyt, että onks mulla sitten niitä hyviä. Onks ne mulla hyviä? En oikein usko, että nää on ehkä mulle mitään priimaa. En oikein usko. Ei mulle mitään... No, tulako takas, mä tuon pestin tän loppuun, joten tulako takaisin. Mä sain tän tehdyksi, joo. Käydään katsoa, mitä tästä tulee, toivottavasti tää on totakin ihan hyvää. Monen tosiaan sanoi, että on aika hyvä paketti, mut sit saa nähdä, että onko se hyvä, mikä tää mujika on. Mä voisin säästää tän, mä otan klubiin, mutta nyt Blizzardkin hyvää, jotakin, joku hyvä pelaaja, joku Summerstars, en mä tiedä. No, sieltä tuli Summerstars, mut sieltä tuli myös Okei, tää on vähän mielenkiintoisempi. Tää toi Aldafsari nyt sitä edes jaksaa miettiä, mutta Spinazzora, näitä hinnat on kyllä dropannut hyvin paljon. Sitä mä kyllä, sen mä tiedän vaan. Se on arvattavissa, koska niin.
Mä nopeasti käyn katsoa sen hinnan. Koska, tai noitten kahden pelaajan hinnan, koska mua kiinnostaa, että kumpi olisi kalliimpi. Mä oikein tiedä. Mä veikkaan, että se on kumminkin toi Hazardi. Koska se on kumminkin ehkä pelattavampi. Mä veikkaan. Ehkä Hazard. Katsotaas. Katsotaas nyt. Se on, hei, 34K. No joo, katsotaan mikä toi hinta, toi Spinazzolan hinta on. Ei se nyt oikeastaan periaatteessa sama, mutta no, katsotaan huvikseen siis. Spinazzola. Se on 45K, no se on vähän kalliimpi sitten, mä veikkasin väärin. Otetaan sitten tää Spinazzola. Saatiin summer stars, joten kyllä me varmaan vielä ainakin yksi tullaan tekemään. Tai no. Mä osin kyllä periaatteessa tehdä tota tän 8-7-10 paketin, koska tästä voisi tulla jotenkin tosi hyvää, joten mä menen tekemään tämän nyt tästä, joten tulako takasi. Joo, tulako takas. Hei, ja nyt me saatiin tosiaan tää kaikki tehdyksi, ja nyt tosiaan saatiin tää 8-7-10 paketti vielä tähän videoon. Ja tota, ei kyllä tavallaan näin opasin nää muutat paketit, mä unnin avata sen Footiesplayer-pikistä olevan se Tuurarakoltes-paketti, joten se on myös tässä mukana. Nää ei ole mitään erikoisia paketteja, joita lähdetään vaan suoraan avaamaan. Tietenkin näistä voisi tulla jotakin hyvää. Nimittäin näistä voi niinku periaatteessa tulla jotakin hyvää, koska tota, kuitenkin on se Footies ja Footies-tiin kolmonen, ja niin se on 200 pelaajaa promokorttia. Niin se on hyvin isossa chance saada jotakin tosi hyviä reitingejä tai hyviä erikoiskortteja. Joten tota, eikö mennä katsomaan ja toivotaan saada joku hyvää. Tosiaan, kun näin äsken vähän kauempaa, mä en ole varma nimittäin. Niin se johtuu vaan siitä, että mä olin vähän kauempana mikkiä, mut nyt mä oon vähän lämpänä. Mut nyt tosiaan näitä ei tuu mitään erikoista, tai vaan nopeasti availlaan nämä tässä videossa. Small Gold Place paketti, yksi rare pelaaja, huhhuh. Oliko se 4 pelaajaa ja yksi niistä oli rare. Ei oo kuitenkaan mikään erikoinen rare pelaaja se. Ei ole mikään erikoinen rare pelaaja, mut jos mä saan tarpeeksi näitä rare pelaajia tässä, niin me ehkä saadaan tehdä vielä yksi semmonen Footies Team kolmonen player pick juttu. Footies player pick siis. Niin saatan tehdä vielä yksi tässä videossa. Jos tarpeeksi näitä rare pelaajia tulee. Koska mä en kyllä halua käyttää coinsseja siihen kyllä ainakaan. En halua. Ja Tuurara Coltbase paketti. Ehkä mä saadaan just se yksi player pick tehdyksi. Ehkä. Katsotaan nyt. Ei tästä tule mitään erikoista. Kyllä. Ei tule. Under Herrera sekä Ito. Okei. Okay. Sitten vielä Small Electron Players paketti. Lähetäs kattoo mitä täältäkin tulee. Onko täältäkin erikoista? Eipä ole. Skippiä vaan. Täällä on aika nopeet nää kaikki paketit. Pearson ja kumminkin rare pelaajaa. Rare kultaista pelaajaa. Sitten meillä on tää 8-20 paketti sit vaan luvassa. Eiköhän lähetä vaan avaamaan. Toivottavasti täällä tulee jotakin tosi loistavaa. Please. Anna jotakin niinku tajunnan räjäyttävää pelaajaa. Please. Okei, katsotaas nyt. Se on Totsi. Niinku aina. Se on Brasilia, Cam, ei maalivahti, onko se, no se on Ederson, eikö se 94 rating? Joo, ei tää kyllä alla vaan, no voi olla jotakin, mutta tota, vähän epäile. No, hetkone, what? $500,000, 470,000 akunia. Ohoho. Ai. Huhhuh, no ai jaa, oliko niinku... No joo, tämmöstä mä oon nähnyt myös ennenkin, että tämmöstä voi tulla. Acuña 98-kortti. Mä 500,000. Otan kyllä ihan mielellään, joo. Acuña, mä en tiedä miten mä nimeen tän. En tiedä miten mä nimeen tän, eikä mä sain. Ehkä mä oikein tavan sanoisin ikäisiä Acuñan. En tiedä, mutta tota... Ehkä tää se yksi player pick. Katoa paljon mulla on niitä rare pelaajia. Jos mulla ei niitä rare pelaajia tarpeeksi, niin mä kyllä oon ostamassa yhtään rare pelaajia. Jos mulla ei oo 8 rare pelaajia klubissa, niin en mä sitten jaksa tehdä tätä. Katoa nyt, miten sit käyttää tän. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No mulla puuttuis 2, mut en mä nyt kummiskaan. En mä sitä tee, joten tää on ehkä tää meni vielä tällä kertaa. Eli kiitos kun katsoit tätä videon. Muistakaa painaa tykkäystä tai kommentoida. Ei muuta, nää seuraava videon parissa. Moikka, moi!